podcastin jatkan taas eteenpäin. Ja tossa on sitten ovi, mistä... Tässä kun tulee tämmösiä harvoita, just että väille, että tulee ovia, mistä mennä läpi, niin... Joo, paina sinne ja katsotaan vähän, mitä sieltä löytyy. Taas uusi Shadow. Shadowia täällä just pyörii randomisti. Muutamat Shadow-kohtaamiset täällä on kans niinku just käsikirjoitettu, ja tapahtuu aina samalla tavalla, mutta enimmäkseen niitä pyörii aika randomisti tuolla. Joo. Yritetään tutkia oma tää kerros melkein kokonaan, niin kun lähdetään mihinkään, mutta... Ja siitä löytyy arkku, ja arkusta löytyy erilaisia itemeitä, ja tää on itse asiassa kans niinku mielenkiintoinen juttu, että tossa niin tota Golden... Tossa niinku Persona 4 Golden versus Vitalla, niin nää hahmot aina jos asuu tämmöseen huolissa silloin tuota niin arkku, ja kommentoi, että hei, täällä on arkku! Tässä ne ei näkään sano yhtään mitään. Joo, se täytyy tuonne Lifestone. Mitäs se tekee? No en muista tulko, mutta se on vissi joku, että se antaa helaa. Lähde eteenpäin vaan. Varmaan nämä dungeons näyttää erilaisilta. Joo, jokaisella dungeonilla on oma teemansa, kun me tullaan tuota. Vai nämä dungeon tosiaan, niin nämä on ja, tota... Mitäs nyt? No nyt menee vähän kauemmas siitä, ettei se... Joita mennä sitä kohti ja saada osuttua siihen tuolta osun miekalla. Noin. Joo, ja sitten siitä olisi kanssa työtä, jos onnistuisi pääsemään niiden taakse. Ja sitten tota niinku, kun niiden jos niiden taakse pääsee ja saa niitä työtyä, niin sitten me saadaan varmaan advantage. Paina R1:stä. Pohjassa vähän aikaa. Nyt on Jouske vuonna seuraavaksi, niin nyt ehkä saada käyttää tuota sijokykyä tuohon, koska me ollaan käytetty sulta aika paljon tuota SP:tä, niin ota ihan vaan perushyökkäys. Paina siihen uudestaan. Näistä on mulle. Mäkin otan ihan vaan perushyökkäyksen tosta. Äsin kritikalisku. Näin saadaan uusi shuffle. Ihan niinku taas Pokemonissakin. Ah, nyt onkin vähän vähemmän kortteja. No, hyvä, että nyt on suhtuva. Meni vähän kuitenkin toi ajoitus. Kuitenkin. Tulee mieleen tosta. No ei ainakaan neljä matkoa, mitä ei ollut meiltä pois. No, sun vuoro. Ois voinut mennä pahemminkin. On optimisti silleen joissakin asioissa. Kaikki ovet auki vaan. Yritetään varmaan tutkia kaikki mahdolliset paikat. Täältä on sitten portaat seuraavaan kerrokseen. Vai tutkitaan vielä? No tutkitaan vielä täältä, kun meillä on ihan hyvä helatilanne ja noin, ja meiltä ei varmaan tässä vielä yritä heti ekalla kerralla loppuun asti päästä, koska tässä noi hahmot, no tässä mä en tiedä miten paljon, mutta Voldemort on tosi usein noin hahmot niinku oli, että ei pidä niinku kun overdoata tätä hommaa, että otetaan niinku ihan kuitenkin hyvää tahtia tätä, että nää ei kuitenkaan ollut takapäin. Siinä on vähän uudenlainen tyyppi. Katsotaan toi analysis. Hexa. This enemy's weak to wind skills. Tää taas kuulostaa jotenkin ihan lukulla tuota Teddy ja Tom, kun osaa sinulla tosiaan eri äänäyttäriä tässä, mut... Tuulelle heikko, olisi jo sotella joo, ja no, silloin on parempi. Katsopas taas, kenen vuorossa olisi, se on taas Jouske. Tää on TPU syökkäys tohon. Se tuli kritikaan. Ja se kun kaataa sen, niin tulee taas all out attack, niin... Jees. Shuffle time taas. Yritä taas saada nyt toi... Nyt toi tuolla vasemmalla alhaalla. Se mikä pitää... Joo. No niin, se on vähän huonommat kerran, että pitkä saada jotain tai sitten tai mitään, mutta sitten pitääkö olla siinä keskellä? Joo, sitten kun painat niin kun se on siinä keskellä, niin... Okei, no, mulla se viimeksi kyllä. Niin se ainakin pitäisi mennä. Okay. Mä yritin kyllä, mä luulin, että se on niin kohdalla. Joo, vissi se vähän ennakkoa pitää ottaa vissiin okay, siihen näköjään, kun mäkin kuuntelin ton sun painallusta, niin en mäkään muista ihan tätä, että... Ja tää on mulle tosiaan tätä ääntäämpäin, kun ollaan vähän oudompi systeemi, mutta... No siis siitä saa ainakin pohjaa, se itsessään ei muistakseni kauhean hyvää ole, mutta no, painelääksää niin, painele vaan eteenpäin. Mä otin 120 ja 12 tekstua. Saapa nähdä sekin, että onko tää miten grind heavy peli, koska
Go Goldenissa mä mielestäni en niin sanotusti joutunut grindaamaan, eli ei taistelemaan paljon kehittääkseni hahmoja, että mä en tiedä miten paljon me täsmällisesti joudutaan sitä tekemään, mutta tosiaan jos sitä tulee paljon, niin se leikataan sitten ainakin myöhemmissä vaiheessa pois, kun dungeonista tulee pitempiä, niin... Mitä toi Soul Drop tekee, mikä saa? Soul Drop on muistaakseni, mä sitä toiseen suuntaan, missä et ole vielä käynyt. Soul Drop palauttaa SSP:tä. Ai, siellä ei ollut mitään. No, takaisin päin sitten vaan. Joo. Meillä jäi vissiin se yksi haara siellä kattamatta, mutta mennään nyt vielä vähän eteenpäin, löytää ehkä vähän semmos... Toinen rappuus, toisen kerroksen. Niin. Niin meinaatko sä mennä tutkimaan kuitenkin nuo loputkin paikat vielä? No eikö se ole tarkoitus ennen sitä toista kerrosta vai? No voi se niinkin, tämä oli vähän miettinyt. Hyvä, eikö nää laittipaan? Niin, periaatteessa mä olin miettinyt, että se on vaan tyhjä huone nyt, että sieltä sä löysit sen arkun. Niin päättäisiin sitäkin miettiä, että jos toisessa kerroksessa olisi ollut ehkä semmosia vihollisia, jotka antaa ehkä vähän enemmän expaa tai jotain, mutta voidaan me tää katsoa loppuun, ei siinä mitään. Sieltä saa... Niin vaan sielläkin joku... Tultiin jo, oliko sieltä joku toinenkin haara? Ei, siellä on alku, me takaisin päin. Paljon muuten painaa 4 nytten. Niin tässä voi change battle tactics tai talk to others, voi kysyä noiden muiden niinku repliikkejä tai niinku mielipiteitä. Sitten myöhemmin tässä kun näille, ainakin Golden versioissa luultavasti tässäkin, niinku noille hahmoille kertyy erinäisiä uusia asuja, mitä ne voi tässä käyttää, niin kun laittaa talk to others, niin ne voi sitten laukua mielipiteitä sitä asusta, mikä sä oot laittanut niille ja mikä asu sulla on päällä. Tai tämmöset niinku vähän vitsaa, ei mitään, vähän niinku tämmönen... Vähän huonompi vitsi joskus siskojen kanssa. Jaahas. Ja sitten nähdään. Katsotaan vaikka se Talk to Others, niin katsotaan vähän nyt. Siinä tulee nyt suoraan vaan toi Chien kommentti. Okei, siitä ei tullut muuta tällä kertaa. Nähdään nyt sinne. Tänne. Joo, sinne päin. Ja silloin taas Shadow. Ja noista Shadowista kanssa semmonen jännä juttu tässä. Me menee vaan tässä, niin tässä peruspersonassa, että... Tässä... No ei tarvi sen verran, ettei toisaalta bandageä. Lyö varmaan sitä vaan suoraan. Ei kannata siihen käyttää SP:tä, koska onko siinä vaan yksi. Jouskei, eli mun. Toi ei ole sähköistä, mutta ei kannata siihen tuota, kun se oli vaan yksi tommonen. Ja taas shufflataan. No nyt sillä toi. Jotenkin saat aina huonot asiat. Taas meni ohi. Tää täytyy näköjään vähän harjoittaa tätä ajoitusta tässä. No ei mikään niin paha vielä, kun noi ei ole mitään pahoja penolteja noi. No kirveen sisällä on muuttunut. Varmaan tarkoittaa, että me saatiin level upi. Ai, Isanagi level upi. Isanagi has leveled up. Strength increased by 2. Ja magic increased by 1. Niin, mitä vaan tuosta Shadowissa sanomassa, niin tässä niin kun ne on just ensiksi tommosia leijuvia palloja, ja sitten niistä tulee tuossa taistelut tommosia vähän erinäköisiä. Ja sitten jos mä nyt muistan oikein sitä mun testailusta, kun mä tätä pelasin just vähän etukäteen eteenpäin, että päästiin niinku tähän itse asiaan, niin täällä on myös semmosia maata pitkin lyllertäviä varjoja, ja mikä oli mulle mielestä nähdä näissä lentävissä Shadowissa oli se, että Golden Version näitä tämmösiä lenteleviä ei ole ollenkaan, että siinä on vaan niitä maassa myllertäviä, tuli vähän, että mitä ihmettä nää nyt on, niin... Mä yritin sen taakse, mutta... Joo, muutenkin tässä ekasta dungeonissa sniikkaus ei onnistu niin kauan helposti, jos tää on samalla niin kuin Golden, niin Goldenissa itse asiassa ekasta dungeonissa oli ihan mahdotonta päästä sniikkaa kenenkään taakse, mutta myöhemmissä dungeonissa on sitten vähän helpompi ja kannattavampi vaihtoehto. Oho, se meni hutiin. Ai jaa, tossa näköjään Nia Chiea ei oo pistetty vielä vaan manuaaliohjauksella, se teki nyt tossa automaattisesti ton hyökkäyksen. Eli vieläkin nyt toi vasemmasta yläkulmasta täytyy taas saa. Mm. Nyt ainakin menee hitaammin. No niin, mäkin tiesin, mutta nyt vieläkin ajoitus menee pieleen tossa. No nyt mä pidän tätä ohjainta hetken, niin mä vaihan ton Chien, että... Laitaan 4. Laitaan Change Battle Tactics. Ja Chie. Ja laitetaan sitten tota, että Direct Commands, mikä tarkoittaa sitten sitä, että nyt se on meidän manuaaliohjauksessa. Noin, ja tässä vaan siitä.
Ah, chest key. Nyt saattaa vähän härskiksen nähdä ton sanan. Ai jaa, kui? Chest. Ah, jaa. No, sorry. Ei sitten enempää. Niin kuin sanoin, mieleen pikas läppää tietysti kaikkea uudessa. Putousläppää. No okei, okay, täällä ei taisi ole muuta. No, mennään nyt sitten niille portaille vaan, niin mennään seuraavaan kerrokseen. Se mikä tässä kanssa on yksi aika mielenkiintoinen juttu tässä peruspersonaalien osassa, että Persona 4 Goldenissa sulla on semmoinen vaihtoehto, että sä voit tota niin, kun sä oot täällä dungeoneissa, jos sä oot löytänyt noi portaat seuraavaan kerrokseen, sä voit vaan ottaa ton pikavalikon esiin ja painaa, että mene seuraavaan kerrokseen, ettei tarvitsisi pyöriä täällä dungeonista, jos on jotain paikkaa tuttu, ei tarvitse pyöriä tonne oven luokse, mutta tässä perusosassa se vaan pitää mennä fyysisesti aina sinne portaille asti. Oikeesti ollaan kunnia vieraita täällä, me ei torvittu, kun on meitä vaan oikein punainen matto. No niin, no se Yukikohan tosiaan, kun tässä just on se juttu kanssa, että Midnight Channelille ilmestyy tosiaan niin kuin se juttu, että kun katsoo keskiyöllä sammutettuun telkkariin, kun sataa, niin käynnistyy tää Midnight Channel, niin siellä kun tää Yukiko näkyy viimeksi, se oli tämmöisessä prinsessavaatteissa ja puhuu tota prinssinsä metsästämisestä, niin tää on tämmönen linna ja sitten vähän niinku niin niin vaan toi punainen mattakin just silleen, että tervetuloa kaikki prinssit niinku. Ei, nyt ollaan kohtaamassa ensimmäistä bossia. Tai itse asiassa ei tule bossia, vaan niinku tämmönen ensimmäinen väliin vastustaja itse asiassa. Luiks sä mitä sanoa? Mä en nyt kattanut. No, laitetaan vielä kertaus opintojen äiti. Niin. Ups, laitoinko mä... Laitoinko mä no vahingossa? Niin joo, laitoin no, no, et no explain again. No, ei siinä mitään, ei se mitään niin tärkeää kuitenkaan ollut. Ai niin. Sinänsä. Aa, tästä ei näy. No, me nyt vaan eteenpäin tuonne oven eteen. No, joskus sanottiin, että jotkut vaatit voi olla niinku isompia ja pienempiä. Niin joo, sitä se puhui jo. Niin se just viittasi siihen, että nyt tulee ensimmäinen välibossi tässä vastaan. Että... Niin sitä. Joo. Open the door. Ei, lähdetään vaan mennä. Joo, tässä vähän kumma, miksi se kysyy jees, mutta paina jees. Nyt tulee vissiin ensimmäinen katsiini vähän aikaa nyt tässä. Niin... Kuuletteko toi Teddy Daddy? Tip, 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 tip. Something doesn't feel right. Sure. It shouldn't. Oh, what? Special guests. I wonder how they'll play into all this. Yes, I know. Things are really heating up. Okie dokie. I'm going back to my car. No mitä? Tässä kohtaa pitäisi ehkä mainita se, että niin... meillä täällä jaloissa pyörii tämmönen pikku... Jepe kisu, misuliini, että voi tulla välillä semmosia hetkiä, että kuuluu nauhahduksia tai mun pitää poistua kamerasta, kun tämä pyörii täällä. Ja jatkas tuota cutscenea eteenpäin. We shall. Fancy sign. Muut on, että what? Niinpä. No, jos oikein sen sano. Tuolta replaa tullaan kuulemaan paljon. Nyt ne alkaa kuulla ääniäkin päässä. Ei ole hyvä homma. No ei itse asiassa kuule ääniä päässään, mutta... Vits. Törkiä lähtee noin vaan. Hetkonen muuten, nyt mä tajusin yhden jutun, että... Näin näköjään pitää tossa... Mä pyydän anteeksi semmonen, että tässä nyt hetki aikaa pelimatsku on pyörinyt ilman ääntä, koska tota niin mä en tahtajunnut pistää tosta pelinautuksesta takas ääniä
päälle en tiedä päädykö sitten sillä varata, että editoin eteenpäin tätä cutscenea, missä me nyt ollaan Santakoon, että nää löysi tämmösen, nyt tytön joka ainakin näyttää Yukikolta, mutta joka on itseasiassa Yukikon varjo, joka on selittänyt kuitenkin, että hän on Yukiko ja että hän etsii tämmöstä prinssiä, siihen nimet semmonen title screen ja nää on vähän niin mitä täällä tapahtuu, että no, jatka eteenpäin vaan. Kun nää ei puhu sitä ääntä, niin mä en tiedä vielä, että miten editoinko mä sen pois vai mitä, mutta vähän niinku... Olisin aika jännää draamamatskuu kuitenkin. No voihan se näyttää, täytyy todeta, että joudutte lukemaan tekstiä, ettei kuulu ääninäyttelyä tai tolleen, mutta... Tai jos sä teet semmosia poistettuja kohtauksia, niin jos siinä voi kans näyttää. No ei ehkä jotain semmoista tiedä häntä. Okay. Pieniä mokia sattuu joskus. Niin. Jatka eteenpäin. Hey, wait! That clearly wasn't the real Yukiko. It had to be... I think it was. It must have been the other part of herself. Kuulostaa niin väärä, toi Teddy. So it's just like what happened to us. But I don't think she was excited for nothing. The real Yukiko wants to show us something. I can feel it. It's hard to explain. It seems like she has a strong connection to this castle. This is a lot more dangerous than I thought. No ei vielä, kyllä niitä vielä tulee. Yukiko! Ja tässä kohtaa ei tullut selväksi Chiestä, niin Chien yksi kanssa on ehkä tääkin käytötreikki on, että se menee todella niinku... Niin, että tekee kaikkensa, että Yukiko on turvassa, että se on kunnon tämmönen best friendi. How sweet. Ei siellä ole mitään, niin kuin jos huomaa tästä kerroksesta jo edes karttaa, että on vaan oikeastaan tuota cutscenea varten tää kerros, että täällä ei ole yhtään mitään. Sensational, se vetää sensei-pannejakin vielä. Niin just tommonen valos, että kannattaa yrittää hyökätä niin. Advantage. Mä en todellakaan muista, että onkohan tota vitsiä edes tossa Golden-versiossa, vaan olenko mä sitten, kun mä oon... Otaks mä ton? Joo, yritän... Tai ei nyt oo pakko yrittää sitä selkää, mutta kimppuun kuitenkin. Sillä ei oikeastaan väliä, miten nopeasti se menee, tai niinku mitä vauhtia se menee. Se on vähän niinku vaan silleen, että... Se on vähän näin noin niinku säännöltä, vaan silleen, että... Se niinku liikkuu, se niin niinku... Ainakin, mä en tässä ihan näin ole tiedä kangeita sanoissa, niin en tässä ihan tiedä, miten menee, mutta... Golden-versiossa se meni niinku niin, että... Jos ne Shadows huomaa sut, niin päälle ilmestyy toi huutomerkki. Mutta vaikka ne huomaakin sut, ja oikeastaan silloin kun ne huomaa, ne on paikallaan hetki aikaa, silloin pääsee helposti kiertämään niiden taakse ja lyömään niitä. Laita vaan vaikka vissiin se tällä hetkellä, kun me ei ole tätä aikaisemmin kohdattu, niin se ei kerro meille yhtään mitään, mutta... Joo, se ei ole kysymysmerkkejä kaikkea, me ei vielä tietää, että mikä tohon tehoo parhaiten. No pistä vaan perusätäk ensiks, niin katsotaan, että jos sattus, tässä on sellaisia vihoisia, jotka on heikkoja perushyökkäyksille. Tuolta se selkeästi ei oo. Ja niin mun vuoro. Mä luulin vanhasta muistamani, mille toi on heikko. Muistakseni se olisi tuli, mutta meillä ei ole tulta näillä hetkellä. Kokeillaan vähän läpi kuitenkin. Ah, tuuri ei osu ollenkaan. Ja Jie oli sitten sun ohjauksessa. Onhan siinä toi skill. Toi persona olis vaan se juuri se, et se... Anteeks, mun pitää poistua tota... Eikä tääs juur vai tarukaisia? Ai niin joo, sille ei oo pufua vielä. Pufua jääskilliltä vähän, että mun piti poistua kamerasta, kun kissa halus pois huoneesta. Laita vaan jo ätää, koska se skewer varmaan on tässä kohtaa ehkä vähän turhan. Voi olla sieltä ja turhaa vietot energiaa. That was cool, Yosuke! Mitä
Mabufu oli tommonen niinku mas. Eiku hetki, se on sun ohjauksessa toi. Juu. Niin toi oli tommonen, se teki meihin kaikkiin jäätä makea, mutta jos huomasitte, niin Josuke on istunut väistämään sen, niin teki niinku sanoi, että that was cool, Josuke. Ei, no, tässä. Katsotaan persona. Kato ukoppaa. Kato status. Kato status ja valinnosta. Kato nyt skill. Muistaakseni... Joo, täällä on tulikyky. Ampupalto on tulella. Muistaakseni toi tykkää. Niin, toi muistaakseni tää ei tykkää tulesta. Jep. Nyt ei saatu shuffleja. No niistä tuli ainakin aika paljon enemmän expaa tosta. You feel a certain of energy inside you after a recent battle. Mä katsotaan, että me saatiin leveli. Joo, me saatiin leveli nyt. Alright. That's the spirit. Niin on SP spirit points. Joo, nyt muistan itekin, mitä se SP tarkoitti. Niin me voidaan luoda sitten personoita, jotka on level 7 korkeintaan. Mennään vaan eteenpäin vaan. Siis se, sä pitää tehdä Velvet Roomissa se luominen. Ah.